They're building cars, yeah, it's their treasure. In their garage day and night, revving engines, what a sight. Thoughts to grasp their dreams, rally trucks and endless schemes, drifting corners, tires. Olisi perähommi. Joo, täytyy poistaa. Jos oli liimalla kiinni toi koppa aikaisemmin. Poistetaan liimat tosta kehältä. Tosiaan aikaisemmin oli pelkästään liimalla kiinni. Ei ollut tiivistettä ollenkaan. Koitetaan nyt laittaa sinne tiivari. En kyllä siihen luota, että kyllä laitetaan liima molemmin puolin. Tää on vittumaisin homma aina, kaiken kun liimaa. Joo, ne ehkä pitää, mutta sit kun niitä availee, tulee vähän ekstra jobi. Hieno tiivistä. Saakohan noita reikiä osua mitenkään kohdalla? Nyt olisi lähellä. Kylläpä sai perkele pyöritellä. Täytyy laittaa joku merkki siihen. Mikä asento? Joo. Meillä on Permatex Supra Black. Musta silkkari. Älä kysy miksi. Käyttänyt varmaan 10 vuotta vähän kaikissa asennuksissa. Hyvin toiminut. Varmaan toimii ne kaikki muutkin värit, mutta kai näissä jotain eroa oli. Joku kestää öljyä, joku ei kestä. Joku kestää bensaa. Noin päin pois. $50 newtonia, sanoo Strange. Sillä mennään sitten. Niin. Perä on nyt kavennettu ja siihen on laitettu murikka kiinni. Ei muuta kuin sit aletaan asentaa paikalle. Sinne tankojen väliin kun saadaan sopimaan, niin hyvä tulee. Joo, laitetaan homma käyntiin.
taas akselin päihin vielä snaadi maali, niin ei lähde ruostuun. Laadukasta 5 vuotta vanhaa hammeri purkin pohjan jäljellä. Mutta kyllä se tässä hommansa hoitaa. Spreitä ei ihan kehtaa laittaa, kun saa vähän kiveä iskemään ja muuta. Se ei pysy pari päivää kauan. Kuusilitrasesta alumiinimoottorista purettiin kannet. No LS3 kannet. Lähtee aukion jykälle vähän kairattavaksi. Hyväthän ne on jo tollasena, mutta kairataan sen verran, että päästään kunnolla ahtaan. Keskustellaan vähän sylinterikansista ja vähän vertaillaan niitä meidän uutta ja vanhaa. Vanhat meillä on trukkimoottorista ja hyvin on pärjätty, mutta nyt meillä alkaa paukkaa siellä pakolämmöt 1000 astetta ja no ei se nyt yksin kansista johdu, mutta kuitenkin eikä pakopaine ole ollut mikään valtava, että ei se sieltäkään yksin tule, mutta jostain syystä nyt työntää kuumaa ja kakku ei pääse pois sylinteristä, arva. Ja nyt sitten meillä on toiset kannet, niin lähdetään niitä laittaa autoon ja lähdetään vähän parantamaan niitä. Niin voidaan vähän vertailla miltä ne näyttää. Trukkikannet versus LS3-kannet ja niitä nyt sitten vielä aukiojykä vähän porttaa ja kannet vietiin sinne ja niihin laitetaan RST-venat ja tosiaan se porttaus ja ajetaan aavistusdekkiin. Ei ajeta mitään dekkiä, vaan otetaan kannesta siivu pois. Niin saadaan pikkasen lisää ruttua koneeseen. Kun ollaan nyt tosiaan ajamassa nyt sitten E85 lisäksi metanolilla, niin sietää kyllä sitten puristusta ja ahtopainetta. Ja yhtäaikaisesti nyt sitten ne meidän viime kesän 1000 asteen pakolämpötilat oletettavasti katoaa, kun metanoli jäähdyttää sen palotapahtuman. Mutta jos vertaillaan, tosiaan on 317 trukkikannet, mitä meillä on ollut, ja mulla nyt ei ole sitten niitä oikeat lukemia, kun niitähän portattiin, me turbo-hommaa varten portattiin pakokanavaa. No ei mullekin toki jotain tehtiin, mutta pakokanavaa vielä lisää auki. Ja sen jälkeen niitä ei mitattu lainkaan. Ja mutta jos verrataan nyt sitä, mitä se on niin kuin vakiosta vakioon, niin 600 nostolla, eli 15,2 millin nostolla, niin toi vakiona toi meidän 317 kansi imupuoli virtas 253 CFM. Ja nyt sitten vertailuna tämä LS3 kansi vakiona virtaa 312. Eli 253 noustaan 312. Siinä on tosi iso ero. Sitten pakopuoli nyt oli sillä vakiona 184 ja sama 600 nostolla, eli 15,2 milliä nostolla mitattuna, niin 184 CFM ja nyt se nousee 216. Tosi iso ero sielläkin. Ja nyt sitten tosiaan aukio porttaa sitä vielä ja mä näin yhdet tulokset, mitkä oli jostain kannesta, mitä hän sanoi, että nämä oli niinku vähän sinne päin, mutta aika hyvät näytti. Eli se oli vakio 312, niin se oli siinä dokumentissa 335 toi imu. Eli nyt jos me sinne mennään, niin me noustaan nyt 253 335. Siinä alkaa olla jo sitten ihan hitomoinen ero.
Oikeasti alkaa kone hengittää. Ja nyt on sitten tärkeä kanssa, totta kai. Ollaan ahtamassa lisää ja syöttämässä lisää kakkua metanolin vuoksi. Että kyllä niin kuin tavaraa siirtyy niin perkeleesti, niin kyllä saa olla virtaustakin niin perkeleesti. Toi on tosi hyvä juttu. Eikä tule sitten valtavaa ahtopaineen nousua, kun saadaan puhallettua kansista läpi. Sitten venttiilikoosta. Niissäkin on ero. Eli no pakopuolelle ei ole niinkään. Että noissa on ollut nyt noissa vanhoissa kansissa 39 millinen venttiili, nyt uusissa on 40 millinen. Ja imupuolella sitten meillä on ollut 51 milliset venttiilit ja nyt tulee sitten 55 milliset venttiilit. Et sieltä sitten niitä eroja kanssa tulee. Mut joo, ihan mielenkiintoista hommaa. Mutta siinä pieni kansivertailu lukuina. Et kansien vaihto ja toki porttaus nyt menee siihen samalla. Aftermarket-kansia saa. Monet sanoo, että porttaamisessa ei ole nykyään enää mitään järkeä, kun sä saat halvemmalla aftermarket-kannet, kuin se porttaustyön hinta. No, osin on oikeassa. Mutta sitten taas se, että jos sulla on niin sanotusti ilmaiset tai jostain muusta syystä, sulla nyt sattuu olemaan jotkut kannet, niin kyllä mä nyt niitä lähtisin kuitenkin porttaa. Jos niissä on nyt siis lähtökohta oikein, niin mikä jottei. Ja aina parempi tietysti, jos sitten löytyy ammattitaito, niin sitten ehdottomasti. Mutta sitä varten on hyvä olla tuttujakin. Mutta joo, ihan mielenkiintoinen. Katsotaan, saadaan kannet vuoden vaihteessa, niin aletaan paukkaa paikalleen ja siihen sitten uutta imusarjaa ja muuta. Niin ihan hyvältä näyttää. Kovat on odotukset, että kone kävisi vähän eri lailla, kun saadaan se keväällä sitten päräytettyä käyntiin. Tämmöinen vertailu.